Et niitä ei varmaan ihan oikeesti. Mitä ei oo? Meitä Joo, no eihän niitä yleensä oo. hätäpissillä. Mä mietin kans, että lähdetään pissille ennen kuin on se rata. Vanhuus ei tuu yksin. Kaikella kunnioituksella. Ehkä pahentaa sitä hätäpissillä. Minulla on ollut ihan nuoresta asti nyt, kun aina pitänyt käydä lähtöpissillä joka paikkaan. No siis ihan varttuisen aikaa ei ihan kiva varttua. Se ei sikäli ole niinku Otatko sun pyhaamun kyyti vai kuitenkaan? Niin. Eikö me ajattelin ottaa nyt tästä Mikä? Piinalla on joku ajatusherätys selvästi. Sillä on fiksu ajatus. Mitä? Tulee aika törkeä päälle juoksu. Ai niin, tosta niinku. Niin. Joo, Jämihän tekee helvetin hienoa rataa. Se tekee eka rataa vielä, niin kisavien sen kanssa. Hyvä! Joo, tässä voi tää näkyy missään, se oli hennaa kuitenkin. Jäähän vähän, tai omat ryhmäläiset on täällä. Sun Doora.